tervetuloa nyt tänne. Ja nyt on siis vuorossa Definite Four, eli me ollaan rap-jengi, tämmönen hip-hop-musiikin porukka Helsingistä tullut tänne esiintymään. Ja nämä meidän bändikaavat saattaa näyttää vähän oudolta teistä, ehkä ei ole ihan perinteiset. Ja käytössä on siis kaksi levysoitinta, rumpukone ja meidän omat zoomme. Ja tää homma niin on siinä, että meillä tulee rytmin rumpukoneelta ja meidän DJ:mme käyttävät näitä levysoittamia äänten muodostamiseen ja tätä kutsutaan scratchaamiseksi tai kattaamiseksi. Ihan siitä erilaisia nimiä on, tämmösiä DJ-termejä. Ja sitten tässä myös itse aion käyttää niin sanottua human beatboxia. Ja se tarkoittaa sitä, että yritetään suulla muodostaa rumpujen ääniä muodostavia ääniä. Ja se on ihan hyvä kuulosta oikein tehtynä. Eli esimerkki, ennen kuin me aloitetaan varsinaisesti, niin mä pikkasen tätä human beatboxia teille selvitän. Eli bassorumpua, myös virveli, tomit lähtee nää tomit ja sitten haitsut ja nää ja tällaista. Ja siitä kun sitten kootaan rytmikokoon, niin saadaan jotain tällaista.